Mutta eikä tehdä tästä pitkää luentoa, koska meillä ei ole siihen enää aikaa. Joo, siis lyhyesti. Mehän aloitamme ulko- ja turvallisuuspolitiikassa uuden aikakauden, koska me olemme sotilaallisesti liittoutunut. Ei kannata edes pyrkiä Sauli Niinistön tämä suuriin saappaisiin. Selvä. Urpilainen. No, mulla 6,5. Aika tarkka. Mikä on suosikkiautomerkkisi? On rehellinen. No ei, siis varaosa myy ainakin Lada. Menee paljon varaosia. Lujaa laatua Lada. Joo. Ei, kyllä tässä täytyy valita kiinalainen laatuauto, eli täyssähkö Volvo, joka on vaimon. Toimii. Onko de-risking hoidettu? Kiina. Niissä on. Ja Sari Essay. Vaiheessa teillä tämmöinen tuli mieleen. Mä heitän nyt niin kuin Pekka Haavisto on kolmatta kertaa, häneltä on turha kysyä. Mutta Stubb esimerkiksi ensimmäistä kertaa ja pakkailit hiukan aikaa tätä ja tulit elokuussa. Mutta milloin tämä rupesi pyöriin mielessä? 24.2.2022. Okei. Okay. Jussi Halla-aho. Ei teitäkään voinut aikaisemmin kuvitella, että olette presidenttiehdokkaana, tuskin itsekään. No ei. Mä puolueen piiristä kyseltiin ja niin kuin sanonta kuuluu, niin siitä se ajatus sitten lähti. Mika Aaltolalle kysymys siitä, että teillä se tuli mieleen ja pakko myöntää, että kannatus oli korkealla, mutta sieltä se tuli alas. Missä vaiheessa? No itse asiassa Ilta-Sanomat keksi laittaa sen sinne kyselyihin oman nimeni. Ennen sitä en ollut ajatellut asiaa yhtään kansaa. Piti siitä, mitä ne näki silloin, kun toimin Ukrainan sodan keskellä, ihmisten keskellä, olin läsnä ja se testi niin kuin läpästi. Ja sitten mentiin ulkopoliittisen instituutin johtajasta, ajateltiin, että kyllähän varmasti ulkopolitiikasta tietää ja tulee politiikan ulkopuolelta, niin ehkä haluttiin vähän freesiä kasvua ja tässä sitä nyt sitten ollaan. Hyvä. Kollegojen kanssa. Are you listening? Damn.